Vapauttaan Suomi ei ole saanut lahjaksi. Se opetus, minkä ennen kaikkea tahtoisin painaa tulevan sukupolven tietoisuuteen, on tämä. Eripuraisuus omissa riveissä iskee tuhoisammin kuin vihamiehen miekka. Ja sisäiset riidat aukaisevat oven ulkoa tulevalle tunnettelijalle. Sulkemalla rivinsä vaaran hetkellä, Suomen kansa lunasti itselleen oikeuden vast edeskin elää omaa, itsenäistä elämäänsä vapaiden kansakuntien piirissä. Jos pysymme uskollisina itsellemme ja kaikissa kohtalon vaiheissa yksimielisesti ja järkkymättä, pidämme kiinni niistä arvoista, jotka tähänkin asti ovat olleet Suomen vapauden perustuksena, niin Suomen kansa voi lujasti luottavaisena katsoa tulevaisuuteen. Näillä painokkailla sanoilla Suomen marsalkka päätti muistelmansa.